NHL-vahvistus Nick Ritchie floppasi Oulun Kärpissä pahasti. Kovalla rahalla Ouluun hankittu lähes 500 NHL-ottelun Ritchie pelasi liigassa rankasti alle odotusten. Viimeinen niitti oli, kun hän mukiloi TPS Markus Nurmea joulukuun lopussa 8 ottelun pelikiellon arvoisesti. Tiistaina Kärpät antoi Ritchielle lähtöpassit. Ritchie on ollut pelaamatta pelikieltoon johtaneista ylilyönnistään lähtien. Ja Kärpät on voittanut niistä otteluista 6-8. Kanadalaisen saldoksi jäi 10 ottelussa 5 tehopistettä ja peräti 70 jäähyminuuttia.